Kun elämässä usein on kiireen tuntua ja painetta, on erityisen tärkeää, että voi vastapainoksi välillä rentoutua, irtautua, saada lämmintä, läsnä olevaa, hyvää oloa ja vähän nauttia. Silloin muista, että sä oot arvokas, sä oot tärkeä. Mitä paremmin sä itse voit, sen paremmin myös läheisesi voivat. Rentoutuminen on osa kokonaisvaltaista hyvinvointia ja terveydenhoitoa. Siinä auttaa ja sitä tehostaa, jos kuuntelet samalla rentoutus-CD:tä. Se on täysin vailla musiikkia ja muita häiriötekijöitä, voit keskittyä ihan vaan puheeseen. Menetelmät on tutkittuja ja paljon käytettyjä rentoutusmenetelmiä. Tällä CD:llä on 3 erilaista kokemusta, elämystä juuri sinulle. Tässä on syvä rentoutus, jossa voit käydä koko kehon läpi varpaista aina hiustupsuun asti. Kaikki paikat huolellisesti, kokonaisvaltaisesti ja saat tuntea rentoutumisen voiman ja nautinnon. Ja myös mieli rentoutuu ja voimaantuu. Siinä menee vajaat 40 minuuttia. Jos sen sijaan tarvitset täsmällistä, nopeaa, tehokasta rentoutumista, kokeile täsmärentoutusta. Se kestää 20 minuuttia ja se auttaa, jos on joku tiukka kireys, kipu, hankaluus kehossa. Luopumaan siitä ja rauhoittumaan kaiken hälinän keskellä, vaikkapa työtuolissa. Jos haluat sitten taas oikein mielenjumppaa ja joustavuutta, käytä mielikuvamatkaa. Se on hauska tapa lähteä reissuun. Yrittää jättää joku hankaluus, joku tapa, joku huono juttu elämästä, joku taakka kokonaan pois. Ja saat samalla eväitä nautinnolliseen uneen ja hyvään hyvinvointiin. Nauti kanssa.